ensimmäisen kerran, mitä mä muistan, on se mahdollista, että Jumala on niin kuin kutsunut mua, Abba isä on kutsunut mua jo aikaisemmin, mutta ensimmäinen, mitä mä voimallisesti muistan, oli 90-luvulla. I want to testify about my life. At 1990s, Lord called me. Minun lapseni oli pieniä ja tuota, niin asuttiin Kokkolassa. I had little children and we were living in Kokkola, northern part of Finland. Ja tuota, mun äiti oli opettanut, että iltarukous. My mother taught prayer before bedtime and so on. Mutta en tuntenut Jeesusta. But I didn't know personally Jesus. Enkä lukenut Raamattua. I never have read the Bible or anything. Joo. Mut kuitenkin se oli semmoinen niinku rutiini, että iltarukous luettiin ja sen mä, koska mulla oli tapana tehdä se aina kylpyhuoneessa siinä samalla, kun mä tein itselle iltarukous. And usually when I went to bath, I prayed God that he would bless me. Ja sit kerran, kun mä olin sitä rukousta siellä, niin mulla välähti sellainen päässä, että Jumala, jos sä kuulet mun rukoukseni, vastaa minulle. And one time it just came to my mind that Lord, if you are truly exist, please answer me to my prayer. Sitten meni ehkä päivä, ehkä kaksi, oltiin ilta istumassa lasteni isän kanssa. Well, it took two days maybe. I was sitting there with my husband. Ja siinä jotakin elokuvaa katsottiin. We were looking some film or something like this. Kun hän yhtäkkiä häkkähtää ja sanoo, että hei, minä näin ihmeellisen unen, että tuota, minä näin unessa Jeesuksen ja tuota, niin hän sanoo, sinä tulit sieltä kylpyhuoneesta ja sinulla oli valo tässä ja sinulla ihana kivaltaa sormus oli kädessä. Hänen uskova. Ei elämässä uskossa. Yeah, my husband was not in living faith, but hän uskoi Jumalaa. But he believed in God. Mm-hmm. And suddenly when we were watching the film, my husband said that, oh, I saw an amazing dream that you were coming from the bathroom and your like head was filled with light and you were with Jesus. Jesus and you had ring in your hand. Ja tuota niin, Jeesus sanoi mun lasteni isälle, että tuota, sun täytyy siunata tätä sun vaimoa. And on that train Jesus said that you have to bless your wife. Ja hän vastasi siihen, että mikä minä olen siunaama. Hän ei oikein ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. My husband didn't understand how, what is blessing, how, what, he didn't understand. Ja hän heräsi siihen, että hänen käteensä oli minun päällä. But he woke from the train up and his hands were like this blessing me. Voitte kysyä, jos joku ei ymmärrä nyt. Yes. Mielellä. No niin, ja sitten mä olin niin innostunut, että mä en saanut yöllä unta, oli kello oli niin paljon, että mä en voinut kellekään soittaa. I was so excited about my husband's words and I couldn't sleep even. Ja seuraavana aamuna aikaisin mä soitin siskolleni, joka asui Pohjois-Ruotsissa, ja hän oli Jehovan todistaja. Yeah, and I called to my sister, she was living in northern part of Sweden and she was Jehovah's Witnesses. Witness. Ja sen varmaan arvaat, että and you know how she understood this vision. Hän sanoi mulle, että ei, vaan demonista. No, your husband has seen demonic things. Don't tell anybody, this is demonic thing. Ja mä menin näin sille. And I was completely shocked. Oliko se demoni? Oh, it was demonic, I felt so... Enkä uskaltanut puhua siitä kenellekään. And I was so afraid, I didn't tell anybody about it. And I left all the matter. Ja me muutettiin Ruotsiin sitten Tukholman seudulle. Well, we moved to Stockholm, nearby Stockholm. Ja sitten alkoi niinku tosi vaikeat asiat meidän elämässä. And it started very, very hard time in our lives. Avioliitto meni rikki. My marriage was broken first of all. Minun poikani sairastui vakavasti. My son was seriously ill. Aggressiivinen aivokasvain. He had very aggressive brain tumor. Ja kaikki asiat oli... Everything was completely messed. Tuntui, ettei jaksa niin yhtään mitään. Ja mä yksin taistelin poikani kanssa siellä sairaalassa sekä Oulussa että Tukholmassa. I was fighting for my son's life in hospitals, both in Finland and in Sweden. Ja hän kävi 7 vuotta, tai yhdessä käytiin 7 vuotta sitä hirvittävää taistelua. Se oli tuskien taivas, se oli aivan sanon kuomatonta tuskaa tuon pienen pojan. And my son was quite little and it was terrible time, 7 years this fight for his life. Ja tuota, niin sitten hän lopulta menehtyi siihen aivokasvaimen Tukholmassa 2008. And 2008 he died to this brain tumor, my son died. Ja tuota niin, hänet tuotiin sitten
arkussa Kokkolaan. And his body was taken to Kokkola, joo, to Finland. Ja sitten, kun oli kulunut noin 9 kuukautta, ensimmäinen shokkivaihe oli ohi. Kun ensin ihminen menee shokkiin, kun tapahtuu tämmöistä. This was so shocking for me. I was like 9 months in shock. Mm. No sitten tulee se ikävä ja kaipaus ja se tyhjyys. Then it started this period. Päällä. I felt so empty and sorrowful. Enkä mä en niinkö löytänyt mistään. Mä en löytänyt mistään lohtua. Kukaan ei osannut mua lohtua. Nobody could comfort me. I couldn't rest anywhere. Jotain niin tuskallista, että sitä ei voi niinku... I cannot even describe my life and what I felt in my heart. Rakas lapsi. Because I lost my dear son. Joka huolehti lääkäreistä ja sairaanhoitajista, piti kaikista huolta. Hänellä oli sellainen ihmeellinen sydän, että... My son had so amazing heart. He took care even for doctors and nurses, and he loved everybody. Kerrankin oli kiireinen tilanne, että kun oli hengenvaarallisen semmoinen, mikä slangi on niin kuin ohutsuolessa, ja se ei saanut ruveta nousemaan. Osaanko sen? No, but there was serious problem in stomach area. Et jos se lähtee tuleen suusta, niin silloin voi mennä keuhkoon ja kuolla siihen. But if it would escalate, he would die. Niin se sit kävi niin kuin hän yski, niin se tuli sieltä ja mentiin soittamaan ambulanssi. And he coughed and we had to call the ambulance. Niin, tämä Miika poika, niin hän oli ambulanssilla, nää äiti, kyllä me tästä selvitään. Ja hän ei kunnolla pystynyt, hän rohkaisi vaan niin kuin minua and siinä. And even my son was there in there with the emergency unit. He just comforted mother, I will survive. And he was very strong. Mm. Lapset on sankari. And my son was really hero. Joo. No sitten tuota niin, kun mä en mistään muualta sitä apua saanut, enkä lohtua, enkä rauhaa, niin mä aloin rukoilemaan. I couldn't find peace anywhere, so I started to pray. Jumala, jos olet olemassa, niin kuule minua. Lord, if you are still there, please listen to me and look my pain. Ja mä rukoilin, mä itkin ja rukoilin, mä tunnustin syntini ja rukoilin. I confessed my sins and I prayed and prayed. Varmaan 4 tuntia yhtä soittoa, palava rukous. Like 4 hours I just prayed and cried. Ja sitten mä menin niinku sen, mä olin niinku saunassa ja siellä rukoilin. I was in the sauna and I was praying there. Ja itkin ja rukoilin. Ja sitten tuota niin, mä ajattelin pettyneen, että ei Jumala ei välitä minusta. Mä oon varmaan jotenkin niin syntynyt, että paha ihminen, että ei hän välitä. And I already started to be disappointed that the Lord doesn't care about me. I think I'm such a sinner. Mutta ennen kuin mä nukahin, mä istuin siinä sängyn reunalla, yhtäkkiä alkoi tapahtua. But before I went to sleep, I was sitting there beside the bed. Mun silmieni edessä avautui sellainen niin kuin usvanen näky. Suddenly it started to happen. I started to see a vision. It was like a foggy vision first. Ja tuota niin, siellä keskellä oli semmoinen valtavan iso kultareunainen kirja. And I saw a very big book which was open and it was golden. Ja kirjan niin kuin päällä oli sateenkaaren muotoinen kirkas valo. And there was a rainbow light upon that. Aivan valtavan kirkas. Mä en kärsinyt katsoa sitä. I couldn't even look, it was so bright light. Tälleen niin kuin yritin. I tried to look, but it was so bright. Ja tuota, niin sit mä näin, että se valo alkoi kääntää sitä kirjan sivua. But I saw that this light was turning the pages of this book. Ja silloin mulle välähti päähän, että hei, onko tää se kirja, se elämä. Then I understood, kirja. This must be the book of life. Onko tänne maybe this is the book of life and maybe here are those names who are saved. Minut valtas kauhea pakokauhu. And I was very ashamed and I was afraid to look. Enkä mä voinut liikkua, mä olin niin kuin jumissa siinä. I was completely like paralyzed. Ja mua hävetti, mä peitin näin kasvot. Ja apu, että mä haluan pois tästä. En halua, mitä mä oon tehnyt mun elämässä. Voi kauheeta. And I felt to me, that I was such a sinner, it was too late to repent anymore. Nyt on myöhäistä, kaikki on nyt ohi mun elämässä, että se on, joo. No ei tarvikään. Niin sitten tuota, niin, kun mä olin siinä tälleen näin, niin kuin pakotettuna seisomaan, niin oli ihan hirvittävä se tilanne. It was so shocking situation where I was and I felt so embarrassed. Niin kuulu sieltä valon oikealta puolelta ääni. I heard a voice. Sinut on vapautettu. You have been delivered. Halleluja. Joo. Sinut on vapautettu. You have been
mä käännyn kattomaan valoa. And I looked to the light. Ihmisen poika. And there was son of man. Ensimmäinen ajatus, ihmisen poika. First thought was, this is the son of man. Siinähän se seisoi. There he was Jesus standing, Christ, Jesus Christ, Christ, my Savior, my Lord. Oh, mikä hetki, mikä and hetki. Siinähän seisoi, kasvoista loisti sellainen rauha ja semmoinen rakkaus, valtava rakkaus ja pyhyys. His face were so peaceful, so loving, so holy. Ja mitä lähemmäksi mä menin, niin sitä voimakkaammin mä tunsin sen. And closer I went, closer, stronger I felt this peace and love. Oh. Ja kun mä pääsin näin lähelle häntä, niin hän katsoi minua silminillä, tulenpalavilla silmillä, jotka olivat niin täynnä rakkautta. And he looked me with his eyes and they were like fire his eyes. Ja hän lävisti minut katseellaan. Hän tunsi. And I felt they were like x-rays. Hän oli niin tuttunut, tutkinut minua. Ja siinä samassa tuli mun sydämeni psalmi 139 ensimmäinen lause. Minä tutkin sinua, minä tunnen sinut, vaikka mä en ole lukenut Raamattua. It was amazing because I have not read the Bible, but I recall these words without knowing they are in the Bible. Psalm 109 and the first verse is, I know you and all your ways. Yes. Mut jälkikäteen sitten. But later I found that they are words from the Psalm 109. No. I know you and I research you. Joo, se oli valtavaa ja. And that was so amazing. Mä lyhistyin siihen Jeesuksen jalkojen juureen. And I bowed before Jesus. Ja mun silmistä tuli niin isot kyynelkarpalot, että siihen tuli semmoinen lammikko siihen Jeesuksen jalkojen juureen. And I cried so much that it was all around me these tears. Ja sitten kun mä nousin, mä en muista miten mä nousin, mutta mä olin yhtäkkiä siinä ylhäällä. I don't know how I could stand, but anyhow. Ja mä olin puhistunut ja vakautunut. And I felt that I was delivered, I was free. Ei kipua. I was purified. There was no pain. Ei katkeruutta. No bitterness. Ei pelkoa. No fear anymore. Ei mitään. Minä olin vapaa. Mulla I was free, ollut. Free at last. Aivan valtavaa tunne, semmoinen kevyt tunne. It was so light feeling. Ja siinä samassa mun ajatukseen tuli, että onkohan minun poikani, minun rakas Miika Christian täällä. Then I thought, what about my son? Is my son Miika Christian somewhere here? Enkä mä uskaltanut kysyä Jeesukselta. And I was afraid to ask his destiny from Jesus. Mut hän luki minun ajatukseni. But Jesus knows everything what we think even. Ja hän hymyillen kattoi ohi minusta tänne näin. And he looked like beside me. Siinä mun poikani seisoo. And I saw in that vision my niin son was standing there. Niin he was so healthy, so happy, niin so joyful. Kauniit loistavat kasvot ja se puku, se oli häikäisevän valkoinen. And he has bright white clothes. Semmoinen säteilevän puhdas valkoinen puku. Bright white clothes he had. Ja sitten Miika Christian sanoi, että äiti, tuu, mä näytän sinulle jotakin. And my son Miika Christian said that, mother, come here, I will show you something. Ja mä katsoin Jeesusta ja kysyin, että mitä sanoo. Sinut on vapautettu, hän sanoi mulle taas. And I looked at Jesus and Jesus said again that you have been delivered. Ja niin me lähdettiin sitten Miikan kanssa ja Jeesus seurasi myös siinä, niin lähdettiin sitä valosta lähti semmoinen virta. And on that vision, this light, it was like stream of light. Ihana virta. And we were walking together with my son. Ja Miika hyppeli onnellisena. And he was leaping and he was rejoicing. Se oli sellaista niin jumping. Se nauru oli sellaista. And his laughter was so helisevää ja hilarious. It was like music. Yes, like ja, music. Yes. Yes. Ja hän hyppeli niinku mun niinku eessä niinku näin päin. And he was before me and käveli niinku seli. And his back was ja sanoi, äiti, tässä on elämän veden virta. And he said, mother, here is the stream of life. Tässä kun juo, ei tule jamoa eikä nälkää. And when you drink from here, you will never get thirsty anymore. Se oli aivan mahtavaa. And that was so amazing. Ja Jeesus lempeästi hymyili. Ja and Jesus was so gently smiling to us. Se oli niin täynnä rakkautta, että ei sitä voi kuvata näillä meidän maallisilla sanoilla. I cannot describe with our earthly words how great and remarkable this vision was. Meillä on pieni sellainen hipaus täällä siitä. We only get glimpses here on earth.
Ja sitten tuli vastaan kolme valkopukuista naista ja mä katsoin, että keskimmäinen on niin tutun näköinen, mutta mä en tunnistanut heti, että kuka hän on. Kaikki hymyilisensä onnellisista hymyjä. And I saw three persons, they were ladies and they also had these white clothes, but I didn't recognize them at first. Keskimmäinen nainen oli minun äitini, mutta hän oli nuorentunut, hänhän oli Then I recognized the person in the middle was my mother, but she was looking so young, I didn't first recognize her. Salaperäinen hymy. And she was like smiling very like mysteriously. Mm-hmm. Ja sitten mitäs siinä sitten tapahtui? mulle tuli semmoinen olo, että mä en saa jäädä sinne, että mun on palattava. Ja mulle tuli kauhea sellainen hätää, niin kuin, että hei, mun täytyy palata, mun täytyy lähteä pois täältä. But I felt that I don't belong there, I have to go back to the earth, and I felt like nervous that I have to go back to the earth. Mut Jeesus katsoi minua. But Jesus was just looking to me. Se lähetyskäsky viimeinen lause, se Matteus 28:20. And Jesus said to me, Matthew 28:20. Katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Until the end of the world. Hallelujah. Se lohduttaa, se edelleenkin lohduttaa. And that still comforts me. Ja voitteko kuvitella, miltä tuntui, kun mä löysin nämä lauseet Raamatusta? And can you imagine when I looked the Bible and I really found these words from there. that they are really true. That they are in the Bible. What I heard that in this vision. Yeah. So that was so amazing. Siitä päivästä mä menin. Ensimmäiset viikot meni silleen silleen, että mä halusin halata kaikkea, mutta kaikki on hyvin. And I told to everybody, I want to hug you, everything is all right now. Ja semmoista, jotka uskoisivat, että nyt se on se ollut. Ja you are completely crazy. Ja sellainen ajatus tuli tässä vielä mieleen, että mitä jos Jeesus tulisi ihan nyt? And I want to finish, but I want to say, what would happen if Jesus would come here right now? Ollaanko me valmiita? And came to, would come to take us. So would we be ready? Onko katkeruutta, anteeksi, do we have bitterness? Vihaa? Do we have hatred? Have we forgiven to everybody? Niin siitä kaikesta pitää luopua ja tehdä parannusta. We have to repent and have pure heart and have this... armor of God. Jumalan sota asu ehjä. Ei saa olla reikiä, koska vihollinen työntyy heti ja tekee tappaa, valehtelee, riistää, tekee kaikkea. And devil is liar and he wants to steal our joy and he wants to manipulate us. Yes. Mm-hmm. Me eletään nyt semmoisessa pimeydessä, että se on tarkka homma. And we have to be very careful because this time of earthly time is very dark. Kiitos, ylistys, kunnia, glory to Jesus. Amen. Hallelujah.